luen tästä Raamatusta muutaman paikan. Tämä on Luukkaan evankeliumi 14. luku ja 16. jae eteenpäin, koska mä koen, että tämä on ihan ajankohtainen. Niin hän sanoi heille, siis Jeesus, eräs mies laittoi suuret illalliset ja kutsui monta. Ja illallisajan tullessa hän lähetti palvelijansa sanomaan kutsutuille, tulkaa, sillä kaikki on jo valmiina. Mutta he rupesivat kaikki järjestään estelemään. Ensimmäinen sanoi hänelle, minä ostin pellon ja en sen tähden voi tulla. Pyydän sinua, pidä minut estettynä. Toinen sanoi, minä ostin 5 paria härkeä ja menen niitä koettelemaan. Pyydän sinua, pidä minut estettynä. Vielä toinen sanoi, minä otin vaimon ja sen tähden en voi tulla. Ja palvelija tuli takaisin ja ilmoitti herralleen tämän. Silloin isäntä vihastui ja sanoi palvelijalle, mene kiirusti kaupungin kaduille ja kujille ja tuo köyhät ja raajarikot ja sokeat ja raamat tänne sisälle. Ja palvelija sanoi, herra on tehty, minkä käsket, ja vielä on tilaa. Niin hän sanoi palvelijalle, menkää teille ja aito vierille ja pakottakaa heitä tulemaan sisälle, että minun taloni täyttyisi. Sillä minä sanon teille, ettei yksikään niistä miehistä, jotka olivat kutsutut, ole maistava minun illallisiani. No tässä on kertomus miehestä, joka laittoi suuret illalliset, mutta mä käsitän, että tämä on niin kuin vertaus, että Jumala on laittanut suuret illalliset taivaaseen, ne karitsan häät. Ja hänen palvelijansa kulkee nykyään ympäri maapalloa, monenlaiset palvelijat, ja kutsuu tänne Jeesus-arkkiin, pelastusarkkiin, että kuka vielä haluaisi tulla ja ottaa Jeesuksen vastaan. Ja mä koen, että me eletään ihan ajan illassa näiden ajan merkkiä, ja kun seuraa ja lukee lehdestä ja katsoo televisiosta, niin ei voi muuta kuin sanoa, että kyllä on tullut ajan ilta ja mä koen, että taivaan isä kutsuu vielä ihmiskuntaa monella tavalla luoksensa, että ihmiset tekisivät parannuksen ja ottaisivat Jeesuksen vastaan, sillä ei totisesti taivaan alla ole muuta nimeä annettu kuin Jeesus-nimi, jossa voi pelastua. Ja tässä sitten nämä palvelijat, joita lähetettiin sitten niin kuin kaduille maailmaan. Niin kaikki melkein, kaikki rupesi järjestää estelemään. Kaikilla oli niin kuin tärkeämpää. Tulkaa, sillä kaikki on valmiina, sanoi taivaallinen isä. Mutta he rupesivat kaikki järjestään estelemään. Ensimmäinen sanoi hänelle, minä ostin pellon. No tämä kuvaa sitä, että nykyaikanakin niin ihmisillä on hirveä huoli näistä niin kuin ajallisista asioista, että täytyy huolehtia bisneksestä ja muusta elämisestä niin paljon, että jätetään tuo Jeesus-asia ja pelastusasia sitten vaikka haudan reunalle, että kyllä sitä sitten vielä 11 hetkellä saa pelastuksen, mutta ei se ole ollenkaan varma, että saako vaikka ristiryöväri sai, niin ei se ole ollenkaan varma, saatko sinä. Tänä päivänä, jos kuulet Herran äänen, niin älä paattua sydäntäsi, vaan sano Jeesukselle kyllä. Sitä ei tiedä, onko huomista päivää enää olemassa. Mä voin hallita vaikka jalkosalle. Toinen sanoi, minä ostin 5 paria härkiä ja menen niitä koettelemaan. Pyydän sinua, pidä minut estettynä. No tässä taas oli näitä maailman asioita. Ei Jeesus vieläkään, ei ole aika Jeesus vielä sinulle. Vielä toinen sanoi, minä otin vaimon, sen tähden ei voi tulla. No nykyään on tämä seksijuttu mennyt niin, että tavallisesta vaimoottamisesta puhettakaan, että se on mennyt jo ihan vaikka mihin laittaa. Ja palvelija tuli takaisin ja ilmoitti herralleen tämän. Silloin isäntä vihastui ja sanoi palvelijalle, mene kiireesti kaupungin kadulle ja kujille ja tuo köyhät ja raajarikot ja sokeat raamat tänne sisälle. No Jumalakin vihastui, kun ei ne niin sanotut paremmat ihmiset, niin niillä on omat bisneksensä ja omat seksijutussa, ei ne jouda koko pelastusasiaa ajattelemaan, niin Jumalankin sydän tulee ihan murheelliseksi.
Ja sitten hän sanoi, no menkää nyt te palvelijat, evankelistat ja muut katuevankelistat sinne kaupungin kujille ja pyytäkää ne huonot, ne työttömät ja köyhät, että jos niistä joku haluaisi tulla, että vielä olisi taivassa tilaa. Ja sitten palvelijat meni niin kuin Helsingissäkin ja täällä Kutsulappia kaikennäköisiä kokouksia. Ja palvelija sanoi, Herra on tehty, minkä käskit, ja vielä on tilaa. Niin Herra sanoi palvelija, menkää teille ja aitoviri ja pakottakaa heitä tulemaan sisälle, että minun taloni täyttyisi. Sillä minä sanon teille, ettei yksikään niistä miehistä, jotka olivat kutsutut, ole maistamaan minun illallisiani. Että kyllä saatte tämän maailman illallisia maistella niin paljon kuin haluatte, mutta ette tuu kerran karitsan häihin nousemaan sinne Jeesuksen illallisille, jotka hän on valmistanut sinne taivaaseen. Että, ja sitten lopuksi, kun on aikansa rypennyt tuossa, niin sitten oksentaa kaikki niin kuin sikarapakossa, että kutsun teitä nyt näille suurille karitsan hääaterialle nyt omalla sen armoituksen mukaan, mikä Herra on kullekin antanut. Sitten luen vielä täältä toisesta paikasta Luukaan evankeliumin 21. luku ja tuosta 9 muutamia jakeita vielä tästä. Ja kun kuulette sotien ja kapinain melskettä, älkää peljästykö, sillä näin täytyy tapahtua. Mutta tämä ei ole vielä loppu. Kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan ja tulee suuria maanjäristyksiä, joita on koko ajan ollut. Tulee rutto ja nälän hätää moniin paikoin ja taivaalla on oleva pelettäviä näkyjä ja suuria merkkejä. Mä koen, että me eletään ihan just tätä aikaa. Ja sitten vielä 26. jae, Luukkaan evankeliumin 21. luku, 26-28 ja 34-35. Sillä, ja ihmiset menehtyvät peljätessään ja odottaessaan sitä, mikä maan pirje kohtaa, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvissä suurella voimalla ja kirkkaudella. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Tarkoittaa, että Jeesus tuli omaan sen nostamaan, se 34. Mutta pitäkää vaari itsestänne, ettei teidän sydämienne raskata päihtymys jopos eikä elatuksen murheet, niin että se päivä yllättää teidät yhtä äkki arvaamatta, niin kuin Paulus, sillä se on saavuttava kaikki, jotka koko maan päällä asuvat, että no Jeesus, tämä puhui itse noin 2000 vuotta sitten, että Jeesus tiesi, että tulee hirveän vaikeita aikoja, että ihmisen sydän raskautuu elatuksen murheista, niin kuin Suomessakin on hirveästi työttömiä ja on nämä elatuksen murheet ihan päällimmäisenä ja sitten kun ei jaksa niitä kantaa, niin ottaa vaan viina, että jos pääsisi edes vähäksi aikaa niistä huolista päättymys ja juoppous tulee sitten. Niin kuin Paulus, sillä se on saavuttava kaikki, jotka maan päällä asuvat. Valvokaa siis joka aika ja rukoilkaa, että saisitte voimaa paitakseni teitä kaikkea, mikä tuleva on, ja seisoakseni ihmisen pojan edessä. Että nämä on näitä viimeisiä tapahtumia, joita Jeesus on sanonut aikaan merkkejä, että sä voit ystävää itsekin niitä kuunnella ja katsoa. Mutta kirkas aamu kuitenkin koittaa jälkeen aikojen yö. Halleluja, kiitos Jeesus.